Mä oon nyt Suomen Cape Canaveralissa, eli Espoossa. Nyt singahtaan maata kiertävälle radalle ja painotaan tsekkaa, mitä avaruusfirma Aurora Propulsions tekee. Onko tämä Aurora siis joku avaruusfirma? Joo, me tehdään tosiaan asia satelliitteihin. Elikkä toinen meidän core-teknologiasta on tämmönen resistojettitrusteri, eli maailman pienin rakettimoottori, joka toimii vesihöyryllä. Tämä on tosiaan tämä meidän moottori. Tuolla on toi itse rakettimoottorin kärki, sieltä se vesihöyry suihkuaa ulos ja työntää sitten satelliittia eteenpäin. Eli onko se niinku satelliitin perämoottori? No siis just niin, eli sillä pääsee sekä kääntämään että liikuttelemaan sitä satelliittia siellä avaruuden tyhjössä. Kuka tää on? Onko nää jotain työntövoimalaskelmia? No ne on itse asiassa meidän toimistofutista tuloksia. Onko teillä sitten muita tuotteita kuin niitä perämoottoreita? Joo, se toinen meidän ydinteknologiasta on tämmönen plasmajarru, joka on pitkä metallilanka, joka me avataan siitä satelliitista. Täällä on tätä meidän liekaa, joka on se plasmajarrun lanka. Sitä avataan siis jopa monta sataa metriä siitä satelliitista ulos ja se sitten tiputtaa sen ilmakehään, jossa se palaa pois. Ai siis tää lanka, mä en melkein näe tätä. Joo, se on aika ohut. Ne siis varataan se 1000 volttia ja se on itse asiassa tietyllä tavalla se sähkökenttä, joka sen tiputtaa, eikä se lanka tässä. Tosiaan tätä samaa plasmajarruteknologiaa voi käyttää niin kutsutussa sähköpurjeessa, eli jos me laukastaankin tää pois maankiertosadalta aurinkotuuleen, niin se aurinkotuuli puhaltaa sitä niin kuin purjetta. Ja sillä pääsee liikkumaan niin Marsiin, Venukseen tai asteroidivyöhykkeellekin. Eli kohta me voidaan mennä Marsiin? Joo, siis itse asiassa tuossa noin 5 vuoden päästä niin tarkoitus olisi saada tämä valmiiksi ja lähettää semmoinen pieni satelliitti johonkin päin aurinkokuntaan. Tää on ihan niinku Vogue-material. Tässä ollaan nyt meidän puhdas tilassa ja tässä on meidän tyhjä kammio. Tässä me testataan meidän tuotteita. Muistasit, jos ikinä itse joudut tyhjään, niin hengitä ulos, ettei sun keuhkot räjähdä. Joudutaan johon tyhjään. Siinä laitetaan meidän thrusterit, jotka sitten siellä pyörii meidän mittalaitteessa, joka mittaa niiden työntövoimaa. Ja täällä me kasataan nämä meidän laitteet. Siellä Mikael just hitsaa laserilla meidän tankkia kasaan. Voinko mä kokeilla? Joo, ei kannata ampua sormea. Toi laser on sellainen, että sillä saa todella tarkkaan, todella pieniä osia hitsattu. Kuinka paljon se sit sattuu, jos mä vahingossa hitsaan mun sormea? Mä en tiedä, mä en oikein hitsannut sormea. Mä laitan vaan tänne vai käden. Apua. Ei, mä liikut niistä. Voinko mä nyt tehdä? Joo, tee vaan. Voi, anteeksi. Miten sä päädyit tänne? Alun perin lukiossa nähtiin hieno YouTube-video ja alettiin rakentaa rakettimoottoria lukion kemalabrassa ja se itse asiassa päätyi toimimaan, jolloin innostuttiin ja muutama vuotta myöhemmin perustettiin firma. Siis kerran mun ystävän kanssa me kyllä yritettiin tehdä aikakone, me otettiin se äidin vanhat. Nyt on ihan sellainen olo, että pitäisi päästä kuuhun. Sitä varten pitää kuitenkin tsekata, miten alaa voi opiskella, joten nyt thrusterin työntövoima vie kohti Vaasaa. Nyt mä oon Suomen kauneimmalla yliopistolla ja meidän tutustuu, miten Vaasassa opiskellaan avaruusteknologiaa. Lisäksi selviää, miten näistä avaruusjutskista tehdään kannattavaa bisnestä. Mennään! Eikö satelliitit ole kuitenkin jo aika vanha keksintö? Miksi ne on nyt alkanut trendaa? No nyt trendaa oikeastaan piensatelliitit ja uusi avaruustalous, kaupalliset toimijat, lähiavaruuden piensatelliitit, jotka tarjoaa internetpalveluita tai sitten kuvantamistuotteita tai sitten paikannustakin. Mitä nää on? Onks tää se teidän avaruustutkimusta? Destroy! Täällä on meidän avaruusdatalabra. Kuinka usein te sit lauotte niitä satelliitteja avaruuteen? No ei kovin usein. Meidän yliopiston ensimmäinen piensatelliitti on vasta tekeillä ja toinen suunnitteilla. Siinä on aurinkopaneelit, pieni tietokone, radio ja sitten esimerkiksi kamera, jolla voidaan ottaa kuvia. Tämä meidän ensimmäinen satelliitti, niin se tulee keräämään esimerkiksi paikannusdataa kiertoradalla. Mikä sitten on susta niinku villein visio tähän satelliittipaikantamiseen liittyen? No tällä hetkellä paikantaminen onnistuu esimerkiksi jo senttimetrin tarkkuudella ulkona, mutta meidän tutkimuksessa niin villeintä on ehkä se, että se saadaan toimimaan myös sisätiloissa ja esimerkiksi tunneleissa, vaikka metrossa. Tuleeko täältä jotain lieskoja? Joo, kyllä. Siinä on ollut semmoinen moottori, jonka avulla se on sitten ammuttu kilometrin korkeuteen. Mä haluan oman tällaisen.
Satelliiteissa on siis oikeastaan kyse ihan arjen asioista. Laajakaistasta, telkkarilähetyksistä, puheluista ja datansiirrosta. Ja ne mahdollistaa yhteydet myös maapallon syrjäisille alueille, jossa ei välttämättä ole perinteisiä viestintäyhteyksiä. Avaruusteknologia on siis sellaista yhteiskunnan perusinfraa. Tässä on tosiaan yksi meidän lautasantenneista, jolla voidaan vastaanottaa niitä satelliittisignaaleita. Ja meillä täällä yliopistolla vahvuutenakin on oikeastaan nimenomaan, että miten näistä signaaleista saadaan sit sitä dataa ja semmoista dataa, josta sitten tehdään uutta bisnestä. Esimerkiksi ympäristön monitorointiin tai sitten sääpalveluihin liittyen tai sitten johonkin autonomisiin ajoneuvoihin, droneihin liittyen. Hyvin monenlaisia erilaisia palveluita ja sovelluksia. Niin siis, mikä tää on? No, tässä on meidän satelliittipaikannustutkimuksen tutkimuskärry ja tässä on erilaisia satelliittipaikannuslaitteita. Paikannetaanko täällä siis niitä satelliitteja vai tätä kärryä? No, tässä paikannetaan kärryä tai oikeastaan noita antenneja, jotka on tässä kärryn päällä. Miten avaruusteknologia parantaa maailmaa? No, satelliitit esimerkiksi, ne on tavallaan silmiä maapallon yläpuolella ja sieltä meidän planeettaa katsomalla voidaan niin kuin paremmin tietää, miten maapallolla menee ja voidaan tosiaan seurata ympäristöä ja pitää huolta siitä, että maapallolla on kaikki hyvin. Ei tää nyt ihan mitään Star Trekkiä ollut, mutta oikeastaan paljon parempaa. Jotenkin tuli selväksi, ettei avaruus ole loppujen lopuksi kovin kaukana ja skifiä. Vaan ihan lähellä ja aika armista. Moi moi!